Tehdäänpäs pikkupätkä niin taas uusista virityksistä niin video. Länkkäristä on vähän mettäkonetta koettanut mukaan jalostaa ja siinä ollaan energiapuuta on tehnyt. Laittoon siihen viime vuonna tuo energiapuukoore ja nyt tuossa pikkusen on tässä vanhan turvesuon laito ja kanavan laito ja perkkailu sille. Ja sitten että miten sitä ajetaan tällä länkkärillä puuta, kun sillähän ei vetokoukkua varsinaisesti länkkärissä ole. Ja niin. Nyt on sitten niin tommonen nelipyöräinen kärry tuli rakennettua vanhan suokoneen pohjilta. Ja se on kuorma tosiaan 4 pyörällä. Sitten siinä on suokoneesta tommonen aisa, joka on vähän niinku rekkamallia, että niin se on tommonen keinuva. Ja sitten on vetokitaa tuolla, joka sitten on sitä ottanut rakennellut tuohon alas kiinni sillä tavalla, että se ei lähde vääntyilemään sitten, kun tulee sijoittaa noita kuormituksia siihen, kun perruttelee tai muuta. Tässä on nyt ajettu tuossa on 13 kuormaa on tuossa taustalla risua nyt ja sitä nyt varmaan on kaiken kaikkiaan tuolla arvioisin niin 50-70 kuormaa mulla on varmaan siellä niin pitkällään tuolla noita sen verran tuli hakattua. Niin mutta tässä nyt sen uskallan tehdä tämän video, että laittoon tuohon, sehän piti kouran rakentaa sitten kuormakauran, tuommoisen farman kouran laittoon tuohon värkkäsin niin sanotusti ja niin siinä nyt kun on vähän testannut, niin uskallan tehdä video, että ainakin nyt näyttää, että homma onnistuu. Pari pyörät pitää olla täällä, sen verran pehmeitä suomaita on, että niin ei yhdellä rattailla et ainakaan tämä ajohomma onnistaa. Mutta tämmöstä on tässä tullut kesäaikana värkättyä ja tällä hetkellä vaikuttaa ihan, että tämä homma saattaa pelittää. Toki kun tälle itse virittelee asioita, niin siinähän käy sillä tavalla, että se tulee kaiken näköistä tuotekehitystä niin sanotusti, eli rikkoja ja sitten aina parannellaan ja hitsataan ja värkätään lisää. Semmonen niin tuohon länkkäriin viitaten, se on ollut huono vetoinen tuo minun kone ja mä vaihoin siihen etu- ja takaperään uudet LS-öljyt ja se on pelkästään muutti vetua aivan mahdottomasti tuossa paremmaksi. Sitten vaihoin napaa-öljyt LS sinne ja sitten vaihoin vaihteistoöljyn, niin se alkoi vetämään ihan eri lailla tuo kone, että vielä pitää vaihteistoöljy vaihtaa, sieltä ei tule kuin puolet noin kerralla aina poikki, niin vielä pitäisi kertaalleen puottaa ja vaihtaa se, niin se varmasti paranisi vieläkin, mutta niin ennen kaikkea tuo koneen veto kun parani, niin siitä lähti koko tämä projekti vähän liikkeelle, että voisikohan tällä tehdä myös puuajoa jonkunnäköisissä olosuhteissa. Tuolla hakkuu tähteitä tulee myös, niin on hakkuu tulossa ja ajattelin kokeilla, että niitä hakkuu tähteitä ajaa tälle ja siihen tämä kärry vielä vaatii sitten jonkunnäköistä virittelyä, että ne hakkuu tähteet pysyy kyyvissä ja ajatuksia siihen on, mutta siitä voi tehdä sitten, jos sinne asti päästään joskus, niin voin pikkupätkän näyttää siitä, mutta tämmönen juttu ja eipä tämän pitemmästi kuin että hengissä ollaan ja virittelyt jatkuu. Moro.